Aloitus Tappara maalivahti Karhusen oikealta puolelta. Tasainen on aloitus ja siitä pääsee laukomaan Mika Pyörälä heti. Karhunen torjuu, kiekko nappaa Pekka Saramo maalin takana heti maalin eteen, mutta yhä Tappara puolustaa keskustan hyvin. Veltola syöttää, Laine erinomaisesti takaviistoon ja sieltä tulee paikka Niklas Tiinolle. Nyt ottaa Rajaniemi tärkeä torjunnan, ensimmäinen hyvä maalintekotilanne tässä pelissä ja se tulee vierasjoukkueen rakentamaan masuriin. Irsovitsä menettää keskialueella, Savinainen Karjalainen laukoo, Rajaniemi torjuu. Irsovitsin kiekon menetyksen, Tapparalla loistopaikka. Kyllä noita ei saa tulla, että sitten Sailio herättelee kotiyleisöä puolestaan. Tempoa hyvältä, ei kestä tulla tuossa keskellä menetyksiä, mutta sieltä vielä plekseistä maalin edustalle Adam Mazur ja ruotsalainen pommi lähti sieltä, mutta Tomi Karhunen on edessä. Ei ole toista kertaa. Adam Mazur ja ruotsalainen takatukka lehahtaa, kun Kärpät menee 1-0 johtoon. 2 kertaa Adam Mazur viivalta laukoo ja jälkimmäinen uppoaa sisään. Toista erää pelattu vajaa 7 minuuttia, kun Adam Mazur vie Kärpät johtoon. Molempien seurojen paidassa. Pirnes menettää Kuuselalle. Kristian Kuusela irtautuu laidalta. Vähän on pieni kulma. Kuusela nousee maalille. Rajaniemi torjuu paluun kiekkoon. Ja Jani Lajunen tasoittaa. Alivoimalla Tappara nousee rinnalle. Kristian Kuusela tekee esityön Esa Pirneksen kiekon menetyksen jälkeen. Ja Jani Lajunen jatkaa kärppien kurvuttamista. Tämä on Tappara sentterille jo 5. tehopiste tässä välierä-sarjassa. Ja nime niin ikään myöskin Kuuselalle. Sama määrä pisteitä. Peli on tasan. Laatikainen ja sitten Aho vielä poikittain Ikoselle. Ikonen laukoo, Karhunen torjuu, Pyörälä katkokiekkoon! Ja sinne menee Mika Pyörälä on survomassa. Juuri samaan aikaan kun Savinainen vapautuu jäähyaitiosta, on kiekko Tappara maalissa. Mika Pyörälä Juuso Ikosen laukauksen jälkeen. Riparit sisään, nälkää maalille on tänään löytynyt isäniltä enemmän kuin aiemmissa peleissä. Kyllä, ja on playoff-draamaa, että tommonen takaiskumaali, siinä pelataan loistavasti takakolmiolle. Järvinen hyppää kaukaloon, kun kärppien vastahyökkäys tulee ja kiekko menee sisään! Tapparalla hieman vaihto kesken ja Kärpille avautuu ylivoimatilaisuus toiseen päähän ja Juttila laukomassa. Kärpät tekee 1.50 ennen erän loppua kolmannen maalin ja tämä on kyllä iso osuma 3-1. Kyllä 4-4 vastaan pitää olla hereillä, niin siinä Tapparalla oli huono vaihto, vähän väärän hyökkäät vaihto. Kankaanperä hakee omista. Seuraavaksi Jasu, Rauhala ja Heikkilä ovat tulossa Tapparalta kaukaloon, eli pieniä viilauksia on tehnyt Jussi Tapola myös kokoonpanoon. Puljujärvi laukoo tolppaan. Oli menossa tekemään, mutta ei mennyt maalille asti laukaus. Nyt pomppii vastapalloa Keräselle. Karhunen torjuu, mutta kiekko yhä pelattavana. Pyörälä yrittää parikin kertaa. Karhunen on kaukana maaliltaan ulkona. Mutta selvittää puolustajien kanssa. Patrik Laine. Laine syöttää Savinaiselle. Karjalainen kärppien neljön keskellä. Lajunen maalin edustalla. Laukausta lähtee. Kärppäpelaajat blokkaavat tämän. Plastino syöttää. Patrik Laine. Onko Laineesta ratkaisijaksi vielä myös tänään? Kuuselan syötön katko.